Yes. Jukka veti just äsken huippuluennon ravinnosta ja nyt jatketaan samalla flowlla eteenpäin. Okei, okay. Eli jatketaan saman tien. Jos ajatellaan sitä, että jos mennään vaikka kuvitellaan bussin ja katsotaan monesti ihmisten naamoja, niin se on aika lailla semmoinen, että onko siellä tavallaan elämä ollenkaan. Ollaan vähän niin kuin, ollaan jotenkin tuntuu, että ihmiset on muualla. Liittyykö tämä sun mielestä siihen läsnä olemiseen ja sen ehkä puuttumiseen? Mm. Joo, koska me eletään siellä mielessämme aika paljon. Se on niin kuin yksi todellisuus, että me luodaan se yksi todellisuus mielessämme, mutta sitten me jäädään niin kuin kiinni siihen, että sitten me mietitään sen tulevaisuutta, että mitä mä nyt seuraavaksi minulla, tai sitten murehditaan sitä menneisyyttä, tai sitten niin kuin ajatukset vaan pyörii jossakin, eikä me edes huomata, missä ne pyörii, tuollainen niin todellakin poissa oleva ajatus. Ja tästähän on paljon nyt jo suomenkielistäkin kirjallisuutta ja niin kuin läsnäolon voimasta ja muusta on paljon juttuja, ja siinä on paljon harjoituksia. Yksi hyvin yksinkertainen on juuri se, että me tiedetään tätä, meidän aistit niin kuin on aina läsnä. Niin semmoiset, mitä voi tehdä missä tahansa, että ei tarvitse mennä erikseen meditoimaan tai muualle, niin on, yksi on kuunnella, mitä ääniä täällä ympärillä niin on. Et se kuuloaisti herkistyy ja se kuulee kaiken, mitä on tässä ja nyt. Pelkästään se tuo tähän hetkeen. Keskustelussa on itse asiassa kätevä harjoituspaikka harjoitella läsnä olevaa kuuntelemista, kun keskustelee jonkun kanssa. Että niin kuin kuunteleekin sitä kaveria, eikä mieti jo, että mitä se vastaa niille seuraavaksi, koska sit voi joutua sanomaan niin kuin joskus, niin kuin, anteeksi mitä mä sanoin, että mä en kuullut, olin jo ajatuksissani. Mutta sitten kun kuuntelee läsnä olevasta, niin joskus niin kuin ymmärtää puolesta sanastakin, mitä toinen tarkoittaa. Toinen helppo juttu on katsella. Et niin kuin ei mielikuvien rakentamista, vaan ihan tässä tätä läsnä olevaa hetkeä katsella. Luonnossa se on tietysti helppo, mutta nytkin me ollaan täällä tilassa, niin täällä on monenlaisia asioita, pieniä yksityiskohtia. Ja mielenkiintoista katsella välillä, että tuolla on jotain kuvioita tuolla taustalla, tämmöisiä niin kuin luolamaalauksen tyyppisiä, mielenkiintoisia. Täällä on erilaisia valoja, verhossa on erilaisia ryppymuotoja. Miettimättä se enempää, niin kuin aina miettimättä, että mitä ne on tai muuta, vaan ainoastaan katsella. Ja sitten tämä keho on tietysti yksi helppoinen, että vaan tunnustella, miltä hengitys tuntuu, miltä mun jaloissa tuntuu, miltä hartioissa, miltä kehossa yleensä, ja tulla siihen aistimaan sitä kehoa. Ja nämä kaikki kolme on niin kuin hyviä sellainen perusaisti. No miten luulet, että esimerkiksi suomalaisilla, että johtuuko se pelkästään sitten siitä, että me keskitetään nyt aika pitkälti tänne, että täällä käydään prosessoja, että unohdetaan vähän just niin, että onko se ihan näin tavallaan yksinkertainen juttu, että ollaan vaan unohdettu meidän omat aistit. Niin. Siinä on varmaan paljon muutakin. Ja sitten monet, jotka lähtee tälle läsnäolon tielle tai sillä tekee näitä harjoituksia ja vaikka ne käyttää paljon aikaa, niin silti ei se elämä välttämättä siitä ruusulle tanssimiseksi yhtäkkiä muutu. Että vaikka tulee kosketus omaan kehoon ja kunnioittaa sitä ja tekee näitä asioita. Niin siihen on tosiaan tämä yksi mielenkiintoinen juttu, mikä on vähän, en mä tiedä onko se monimutkainen tai hankala tai muuta, mutta semmoinen jännä on tämä meidän kielletty osuus itsessämme. Niin negatiiviset osat itseämme. On helppo hyväksyä hyviä asioita. On vaikeampi hyväksyä huonoja asioita. Tai mikä, jos sanotaan, että onko se huono tai tämmöisiä negatiivisia asioita. Ja siinä on yksi, että meitä häiritsee pahat asiat. Ja tämä yksi niin kuin se pisimmälle vie, että mikä vaikka jos vaikka meditoidaan ja tehdään paljon, niin silti jää jotain häiritsevää tai unissa tulee jotakin. Niin se voi olla just tämmöinen varjo. Se on niin kuin kielletty osa itseämme, että meissä on joku puoli, jota mä en hyväksy itsessäni. Ja se on itse asiassa niin kuin tiedostamaton. Että niin kuin pahimmassa tapauksessa se on täysin tiedostamaton. Eli se on ikään kuin siirretty ulkopuolelle. Että vaikka minussa on vihaa. Ja sitten, että ei minussa voi olla vihaa. Viha on väärin, se on paha. Minussa ei voi olla vihaa. Se menee ulkopuolelle, koska en hyväksy sitä itsessäni. Ja sitten se rupeaa näyttäytyy sieltä ulkopuolelta. Ikään kuin, että joku vihaa minua. Ja nyt tuollakin vihaa minua. Tai joku kiilasi autolla mun eteen. Miksi sen teki? Koska se vihaa. Se viha näyttäytyy sieltä ulkopuolella. Ja eihän se toinen auto ei tiedä yhtään, mitä siellä tapahtuu. Ja tähän oli se yksi harjoitus tai tämmöinen varjotyöskentely. Ja me voidaan hyväksyä itsessämme myös niitä negatiivisia asioita. Ja
se on niinku vaikea homma, että mitä ihmettä, että minussa onko pahaa tai muuta, niin tämä vaatii todella rohkeutta. Ja yksi semmoinen työkalu oli tämä, mikä me eilen tehtiin täällä, että mietitään joku positiivinen ominaisuus itsessä. Vaikka minä pidän itsessäni positiivisena sitä, että mä olen tämmöinen tiedon haluinen, tiedon janoinen ihminen. Ja se on hyvä puoli. Sitten me voidaan miettiä, mikä se on se vastakohta. Ja tämmöisen tienahlouisen ihmisen vastakohta on se, että se niinku tietää jo kaiken, ei se ota mitään uutta enää vastaan, se on jästipää. Ja sitten, niinku, koska minä en ole jästipää ollenkaan. Niinku, vaikka sitten niinku äiti itse asiassa sanoo hyvin aina, että isäs poika, mä tiedän jo kaiken. Ja tässä ei ole niinku sillä tekemistä mitään, että olenko jästipää vai en, vaan on sen asian hyväksymisellä. Koska siinä on myös hyvä puoli. Eli jos olisin jatkuvasti pelkässä tietotulvassa, ei olisi mitään pysyvää täällä, niin silloin voisi aina sinkoilla mihin tahansa niin kuin olematta mitään paikkaa eikä mitään totuutta, vaan semmoista sinkoilua. Eli silloin kun on vähän sen jästipää tässä tapauksessa, niin silloin niin kuin, mä tutkin asiaa ennen kuin vaihdan mielipiteen. Siinä on semmoinen positiivinen puoli siinä jästipäivänä. Ja kyse oli nyt siitä, että en kiellä itsessäni tätä negatiivista ominaisuutta, vaan antaa sen olla semmoinen kuin se on. Se on niin kuin eheä osa minua. Mm. Niin silloin se ei ilmene täällä. Jos se olisi täysin tiedostamaton, niin sitten mä tiedostamattomani sanoisin ihmisille niin kuin paljon enemmän vielä, niin kuin, että en ole tuota, mitä ei ole tollaan. Jos semmoinen niin kuin negatiivisuus tulee siitä, vaikka niin kuin ikään kuin, siinä on just semmoinen ristiriita. Ja tämmöiset ristiriidat ilmenee just semmoisina, että siellä on jotakin niin kuin, se on varmaan semmoinen, mihin aika moni pystyy samaistumaan, että on se sitten just naapuri, joka on jossain tiettyjä ominaisuuksia tai avomies, avonainen. Että tavallaan niitä varmaan tosi helposti hoksaa, mutta se just varmaan on se vaikeus siinä, että tunnistaa se, että no hetkinen, että miksi tämä tuntuu minussa just tämmöisen. Olisiko mikä on tavallaan semmoinen, niin kuin, koska ne asiathan on monesti varmaan semmoisia, että ne saattaa olla tosi kipeitä kohtaa. Miten sinä suosittelisit, että tavallaan lähdetään silleen hellä varoisi niitä tavallaan kohtaamaan niitä asioita. Yksi on se, että voi ottaa niin kuin sen ajan, että mennä rauhalliseen paikkaan, että nyt tehdään tämmöinen, jos tekee meditaatioharjoituksia esimerkiksi, niin tehdäänpä nyt tämän meditaation tilalla tämmöinen varjoharjoitus. Ja mietitään, koska se tosiaan ilmenee niin kuin ärsyttävänä ominaisuutena muualla, se oma kipeä kohta. Niin tässä ensimmäinen juttu on se, että me hyväksytään se, että se onkin minussa eikä siellä naapurissa tai avopuolissa tai muussa, se, että tunne on minussa. Ja vaikka se on negatiivinen, niin hyväksyvä läsnäolo voi. Se on paha asia antaa olla. Ja sitten se oli just tämä hyväksyntä, että se ominaisuus, kun tunnistaa, että mikä se nyt on, mikä minua siinä ärsyttää. Että vaikka jossakin toisessa ihmisessä minua ärsyttää, jos se on se jästipää. Ja sitten, okay, nyt se on saanut se varjovaltaa. Ja ajattelen itse, että okei, minussa on myös tämä negatiivinen puoli. Ja sitten jos mieli sanoo niin defenssit, että eipäs ole, niin sitten voi ottaa sen tunteen, niin kun, että antaa sen negatiivisen tunteen tulla ja tarkkailee ja vaan olla sen kanssa. Ja usein se menee niin kuin, se on niin kuin myrsky, että se nousee, kamala myrsky, mutta aina jossain vaiheessa laskee. Ja antaa sen vaan tulla ja myrskytä niin kauan kuin myrskytäkseen, tarkkailla sitä koko ajan, ei jäädä sen tunteen valtaan. Se on tärkeä homma, että ei jää sen valtaan. Sitten kun se rupeaa laskemaan, niin tiedät, että se on nyt ikään kuin integroitu, eli olen eheytynyt. Se on se ulkopuolinen osa tuottu osaksi minua itse, olen eheämpi, kokonaisempi ihminen. Ja joskus se laskeutuu ihan siitä vaan pois. Joskus se täytyy niin kuin pyytää lähtemään, ja se meinaa lähteä, niin okei. Ja se saattaa lähteä ihan niin kuin hengittämällä joskus. Joskus se lähtee kirjoittamalla. Et täytyy kirjoittaa jotakin asioita, sainpa pois sydämeltä. Joskus se voi lähteä hakkaamalla tyynyä seinään tai purkamalla fyysisesti. Ei tietenkään mihinkään ihmiseen eikä eläimeen eikä muuhun, vaan keholla. Ja jollakin tavalla seurata sitä tunnetta vähän niin kuin miten se haluaa lähteä. Pääasia on se, että ei kielletä. Jos me kielletään se asia, se joko jää tuonne ulos tai sitten se jää tänne sisällä niin kuin patoutuneeksi ja nousee sitten joskus. Eli myös negatiivisten asioiden hyväksyminen. Ja se ei tarkoita sitä, että ne käännettäisiin jotenkin positiiviseksi, vaan hyväksytään vaan sellaisena kuin on. Just itsellä ainakin tosi paljon huomaa sen, että ennen meni just tosi
tavallaan siihen, että just pyrki onnellisuuteen, hyviin asioihin, kaikki oli iloista, kaikki oli positiivista. Mm. Että tavallaan siinä oli vähän sitä, että ei uskaltanut sitten, niin, kuin, niin sehän tekee sen, niin kuin mikä niin kuin esimerkiksi ravintoakin ajatellaan, että jos jää siihen yhteen, niin eihän se ole se kokonaisuus siinä. Mm. Että tosi hyvin, kun mun mielestä kyllä sanot, että tavallaan se on osa kokonaisuutta, että eheydyttä, että ihminen on silloin kokonaisuus, kun se on. Ja just se, että avoimesti sitten ottaa vastaan. Joo, se on semmoista rohkeutta. Ja siihen tarvii kyllä siis sitä, että suurin osa ajasta nimenomaan kannattaa keskittyä sinne positiiviseen ja ylläpitää positiivisuutta. Mutta sitten joskus, varsinkin jos törmää useita kertoja johonkin samaan esteeseen, niin sitten voi olla hyvä aika niin kuin ottaa askel taakse ja katsoa, mikä syyttä tässä on, että onko minussa joku, joku osa täällä ja eheytyä pikkusen ja kevyempi olo tulee. Voisiko ajatella jopa, että tavallaan ne vaikeat asiat on meitä eniten kasvattavia? Mä uskon sillä, että meiltä niin kuin sitä mukaan, kun me toi Story Waters puhuu, että ne on haavoja ja haavojen päällä on kilpiä, sielun haavoja tai psyyken haavoja. Ja jos haava on niin kuin liian syvä, niin sitten siitä syntyy se varjo. Mutta toi, ne on aina just niitä kipeitä asioita ja kun se hyväksytään, otetaan se kilpi siitä päältä pois, se sattuu, mutta silloin se haava voi parantua ja sitten ollaan eheämpi. Mutta siellä alla on taas uusi haava. Ja en mä tiedä loppuuko ne koskaan. Ehkä Jeesus ja Buddha pääsi loppuun asti, mutta minusta sitä ehkä kannattaa tavoitteeksi pyrkiä siihen täydellisyyteen vaan. Varmaan just silleen, olisiko tässäkin, että niin hyvinvoinnissakin tavallaan, että ei ota sitä niin päämääräksi, vaan nauttii siitä matkasta sinne, että se on tavallaan tukemassa sitä elämää. Joo, mä uskon, että se matka on se juttu ja kaikki mitä tässä tapahtuu. Tämmöisiä kokemuksia. Aivan. Ja mitä enemmän sitä rikkaampia. Nautitaan siis matkasta. Niin, nautitaan matkasta. Aivan loistavaa. Kiitoksia. Kiitos. Ei mitään muuta. Jatketaan tästä. Yes.